olet hyvin vähän ottanut vielä. En saanut, minä yritin saada. Minä olen voittanut itseni, mutta kauheasti huono. Veteen. No niin. Onko meillä täällä? Jarno on seuraavassa. Paikoillanne. Ja ensimmäinen erä miehet 70 lähdetään 3 uimarilla liikenteeseen. Rata 4 on tyhjänä, mutta ei se mitään, 3 miestä kilpailee tämän erän johdosta. Voitosta siellä radalla 2 ja 3 mennään aivan rinta rinnan. Pienoinen johto radalla 3. Jarmo Korkeaniemellä, kun tullaan pari metrin päähän maaliviivasta ja aika saadaan siitä noin. Rata 3 ensimmäisenä maaliin. Jarmo Korkeaniemi Avantoyntiseura Kuutsi Kokkolasta, aika 28.44. Kakkosena Eino Loponen Imatran talviuimareista, aika 30 sekuntia ja 1/100. Ja Risto Harmavaara Turun avantouimareista siellä 3 tässä erässä ajallaan 39 sekuntia ja 4/100.